Teillä on keikkoja, niin kuin Andu sanoitkin, kaikki legendaarisimmat räppifestarit, mitä Suomesta löytyy, Paippi, Summer Up, Blokit ja sitten tosiaan niin joulukuussa, 5. joulukuuta Fintelligenssin kanssa yhteiskeikka Helsingin jäähallissa. Esimerkiksi Pipefest, siitä jo Profeetat teki niin biisiä, niin mitä Pipefest merkkaa kapasiteettiyksikölle ja Andulle? No henkilökohtaisesti mun mielestä on kiva mennä backiin näille festareille sekä bändinä että ihan näin niin kuin yksityishenkilönä, että mä en ole siellä moneen vuoteen käynyt missään näissä. Ja silloin kun me lopeteltiin, niin nämä festarit oli saanut itseänsä just lentoon. että tässä oikeasti vähän niin sanotusti vettä virannut vanskissa tässä välissä. Nyt mennään näille festareille, jotka on nyt sit Suomen suurimpia ja kuumimpia ja mageimpia, niin se ei ihan ollut se sama juttu silloin, niin kun me oltiin näillä ekoilla versioilla näistä festareista esiintyä silloin aikoina. Sillä on mahtavaa, ja kun näiden järjestäjät on frendejä ja luonut upeita uria niin kuin näiden tiimoilta ja siivittämänä, niin tämä on kyllä tämmöinen, paljon tulla yläfemmoja heittämään kesällä. Ja kyllä niin kuin itsellä, jos kysyt tuosta Pipefestistä vielä, niin mun mielestä se on siistiä tavallaan, että se on missä me silloin ehittiin olla kuitenkin, ja että se on niin kuin se räppi, tavallaan ensimmäinen räppifestari. Että se on musta siistiä, että se viedään tänä vuonna takaisin sinne juurilleen, ja on niin kuin ilo ja kunnia olla mukana siellä, että siellä on ollut kyllä Rähinen jengin sellaisia mökkibeleitä siellä Vuokatissa aikana, että hei, ja siitä voi lukea lisää kirjasta. Hei, montas vuotta tästä on, te teitte niin tämmöisen one-timerin, kävitte heittämässä niin kapasiteettiyksikkö tämmöisen comeback-keikan tuolla niin Summer Upissa. Koska se oli? Se oli 2012. Ettei sekä ihan eilen ollut. nyt sit uudestaan Summer Upin lavalle. Minkälainen tää teidän niin kuin ensi kesän show tulee olemaan? No siis niin hassu kuin se onkin, niin ihan oikeasti jotain ihan ennennäkemätöntä, koska Fintelligenssi ja kapasiteettiyksikkö ei ole koskaan ollut yhteisellä keikalla. Ja me ollaan tehty rähinä kiertoita, mutta niissä on ollut sitten vähän eri niin kuin painopiste. Nyt on ihan oikeasti Fintelligenssi ja kapasiteettiyksikön ensimmäinen kerta, kun me jaetaan lavaa ja me ollaan tehty yhteisshow, mitä me vedetään sitten nämä 3 kesän keikkaa.